Klikkaa oikeassa yläkulmassa olevaa ylläpito hammasratasta ja valitse palauta kautta restore. Kurssin varmuuskopioalueella on käyttäjätietoinen tehnyt kopiot. Käyttäjän yksityisellä varmuuskopioalueella on tekemäsi kopiot ilman käyttäjätietoja. Varmuuskopiot ovat tässä listattuna aikajärjestyksessä uusin varmuuskopio ylimpänä. Klikkaa hallitse varmuuskopiotiedostoja nappia. Klikkaa poistettavan varmuuskopion nimeä. Tässä listassa varmuuskopiot ovat listattuna aakkosjärjestyksessä. Varmista, että valitset oikean varmuuskopion. Klikkaa poista. Sen jälkeen klikkaa OK. Poistettuasi kaikki haluamasi varmuuskopiot, muista vielä klikata tallenna muutokset.